Take It Short-kompilaatio väiten suosituimmista suosituimpaan. Ouch! Wow! Ouch! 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 Look for the Gummy Bear album in stores on November 13th, with lots of music, video. Wow! Tätä sä et tiennyt Minecraftista. Wow! Oh my gosh! Käyttämällä tätä symbolia tekstisi edessä pystyt värjäämään ja muokkaamaan kaikkia tekstejäsi Minecraftista. Tekstejä ei värjätä miltei kaikilla kirjaimilla ja numeroilla. Tässä on kuitenkin muutamia poikkeuksia. L paksuntaa tekstin. O tekee tekstistä vinon. Jos taas laittaa K:n, ei tekstistä saa selvää. Värillisiä tekstejä voi käyttää chatissa, komennoissa, tavaroiden nimeämisessä sekä kylteissä, mut se ei toimi Javassa, se tarvitsee eri symbolia. Oh no! Mä annoin mun pikkuveljelle 50 € siitä, että se koodaisi mulle pelin. Katso, niin näet, mitä hän lähetti minulle takaisin seuraavana päivänä. Okei, mielenkiintoinen alkuskriini. Pelaa. Mitä? Okei, mä haen nää kolikot, Okei, tosta ovesta varmaan pääsee eteenpäin. Ja mikä tää on? Mä en pääse läpi, jos mä klikkaan sitä. Toimiko? No niin, se lähti. Jes, oudaan tuo alhaalla 3. Pikkuhiljaa. Mitä noi on? Mulla ei mitään haju, mitä täällä tapahtuu. Okei, sit läpi. Jes. Takas. Toi oli traumatisoivaa. Minecraft-telepatiaa, mutta yritetään saada eri blogit. Mulla on hyvä idea. Tätä sulla ei varmana voi olla. Näin, sulkaa. 3, 2, 1. Oh, come on! Okei, tätä sä et varmana saa, okei? Eiks novet sulla tää? Nyt! Bro! Tätä on tosissaan. Okei. Nyt! Ei, bro. Okei, there's no way. Oikeesti sulla ei voi olla tätä. Mulle sulla on tää. Sulla leikit jo yö, sulla ei voi olla tätä, bro. Joo. Nyt! Mä leikit peiton mobin ite. Jos sul on tää, niin mulla oikeesti saattaa mennä järki. Okei. Nyt! Bro. Get out!
Ready, set, plant! Näin sä teet grillikatoksen Minecraftissa. Ensin rakennetaan ylös. Sitten tehdään platformi. Sitten se pitää vielä laittaa koristeeksi 1 grilli. Kyllä. Ja tässä on upea grillikatos. Bro, katos! Bro. Oh no! Nyt mulla on puket. Mut täällä ei missään vettä. That's convenient. Whee! Toi oli niin hyvä mäkeä. Niinku oh my god. Yeah! No niin, rakensin tällaisen generaattorin, joka pitäisi tehdä ääntä. Mut joku näistä vipuista aktivoi sen, joten katsotaan mikä se on. Aloitetaan tästä. Niin, se oli tarkoitus napata kylläläinen. Mitäs tää vipu teki? Tämä. Ai niin, se oli tarkoitus vapauttaa nää. Kaikki on sinun. Joo, mä tykkään näyttää hyvää. Kuitenkin. Niin, sit on viimeinen vipu jäljellä. Mitä tää teki? Joo, se vapautti sun. Lähde rakentaa patsas! Sisälle! Kuitenkin, mä testasin kaikki vipuja, joten mikä se oli? Se ei ollut toi. Se ei ollut tää, se on tää. Ai niin, hupsu, minä tein itse!